Ja tervetuloa tänne Taikon Tatsujinin pariin, jossa jatketaan Ghibli-elokuvilla anime-kategoriassa ja DLC-biisinä. Tällä kertaa vuorossa My Neighbor Totoro Ending Theme Song, eli naapurin Totoro-elokuvasta se lopputeksti-biisi. Ja tästä on itse asiassa hauska sellainen, koska niin kuin, että mä oon jo tosi pienenä lapsena, ehkä joskus ala-asteikäisenä lapsena kattonut Totoro-leffaa, niin kuin mä muistan, että mä oon katsonut tätä, koska meillä oli aina kun aina lapsena me matkusteltiin paljon vanhempien kanssa esimerkiksi ympäri Suomea asuntovaunuilla tai autolla ylipäänsä, niin meillä oli aina mulla ja mun pikkuveljellä takapenkillä sellaiset ikään kuin selkänoin kiinnitettävät noi DVD-soittimet, joiden kautta sitä katsottiin tätä naapurin Totoro-elokuvaa. Ja mulla ei mitään niin kuin muuta muistikuvaa siitä ole muuta kuin tämä loppubiisi. Ja niin kuin, että mulla aina, niin kuin, mulla välillä alkaa niin kuin nykypäivänäkin soimaan tai ihan randomisti vaan päässä. Ja mulla ei ole mitään hajua, niin kuin, että mistä tässä biisissä tai tässä loppujutussa niin kuin lauletaan ja että mitä se niin kuin sanat oikeasti menee. Mutta jotenkin mulla aina tulee päähän mieleen vaan jotain niin kuin Koremina Totoro, Totoro. Mä en edes tiedä, onko Koremina joku oikea sana. Laulaks neistä sä mitään niin kuin Koreminaa. Ja niin kuin, mutta jostain sitten mulla aina tulee Koremina Totoro, Totoro. Toro. Ja sitten se otti, mä niin kuin aina hyräilen itsekseni ja lauleskelen, kun aikaa päässä soimaan, vaikka mä tiedän, että lauletaan oikeasti tässä biisissä. Niin. Mutta mennään katsomaan, miten tässä biisissä lauletaan, ja mennään suoraan katsomaan Extremeillä. Joo, no ei siinä kyllä ihan taidettu lailla Konarino Tottoroa, mutta se tulee aina olemaan mun aivoissa ikuisesti kyllä niin, että ei se mikä olisi jotain Tonarinoa tai jotain teellä alkavaa kuitenkin sillä olettiin. Mutta joo, tällainen biisi tällä kertaa. Tulkaa mukana seuraavalla kerralla, kun mennään jälleen kerran takaisin tuonne Kikin lähettipalvelut-elokuvan pariin. Joten tulkaa mukaan silloin ja siihen asti se on moi moi!